hieno nähdä, aina kun kissanpennut. Kissa on maailman kuvatuin eläin ja silloin kun se päästään maailman kuvatuimmaksi eläiksi vierashuoneen löytöeläintalosta, niin silloin puhutaan niin sanotusti hienosta ajasta. Tämä pari ei saa toisista eroa ja silloin sinne Pauliina äiti joutuu tulemaan vähän katsomaan, että siinä ei pojilla mene liian villiksi tämä homma. Eikä se varmasti mene, se jatkuu samanlaisena nyhjäämisenä, kun 2 poikaa talossa on. Oli se sitten kissanpoika tai mikä tahansa, niin sitä painitaan kuin pienet karhunpojat.